Aleksi Röyhkiö, debytoit tällä kaudella Ralli SM-sarjassa ja kuulut myös AKK Driver Academyin. Minkälaisilla kujeilla on tämä vuosi lähtenyt käyntiin? No kyllähän tämä kausi on lähtenyt ihan hyvin käyntiin, että saatiin tosi paljon kilometrejä tällä uudella autolla ja alkaa pikkuhiljaa tuntua hyvältäkin se auto omaan käteen. Ja kyllä innolla autan tunturia, että päästään vetää oikein. Niin, tässä on 2 viikkoa ja sitten mennään Arctic Lapland Rallissa isoa ja kovaa. Jännittääkö? Ei se vielä jännittä, mutta kyllä sen sitten kisaviikolla mä voin taata, että jännittää. Jos mietitään koko tulevaa kautta, tietysti debyyttikausi, mutta varmasti jotain tavoitteita täytyy olla. Kyllä, niitä tavoitteita, tietty maaliin pääsy ja kaikki kokemus, jos vaan saa, niin sitten se olisi yksi tavoite ja ajaa kaikki kisat maaliin, mutta kyllä loppukaudesta voidaan alkaa katsoa sitten sijoituksiakin. Kiitos paljon. Kiitos.